Joskus ajattelemme, että meidän täytyy tehdä kaikki itse, että avun pyytäminen on heikkoutta. Mutta oletko miettinyt, että juuri se voi estää sinua saavuttamasta unelmaasi? Tämän päivän tarina kertoo nuoresta miehestä nimeltä David. Hän halusi saavuttaa unelmansa yksin, mutta pian hän huomasi, että yksin tekeminen ei aina riitä. Hän oppi, että avun pyytäminen on tärkeä osa menestystä. Olipa kerran pieni kylä vihreiden peltojen ja kivisten teiden keskellä. Siellä asui 23-vuotias nuori mies nimeltä David. Useimmat kyläläiset olivat maanviljelijöitä. Elämä kylässä oli rauhallista, mutta vaikeaa. David oli puuseppä. Hän oli oppinut työn isältään, joka oli kuollut. Hänellä oli pieni paja, mutta sen katto oli huonossa kunnossa. Joka päivä hän teki töitä yksin. Hän rakensi tuoleja, korjasi pöytiä ja palveli asiakkaita, jotka halusivat aina alennusta. Kaiken työn jälkeen hänellä oli juuri rahaa ruokaan ja polttopuihin talveksi. Mutta David ei halunnut vain selvitä. Hän halusi enemmän. Vapaa-ajalla hän istui ikkunan ääressä ja katsoi kukkuloille. Hän ajatteli, haluan oman ison huonekalukaupan. Ihmiset tulevat kaukaa ostamaan huonekalujani. Todellisuus oli kuitenkin vaikea. Aina kun hän yritti säästää rahaa, jotain tapahtui. Katto vuoti, työkalu hajosi tai hänen äitinsä sairastui. Jotkut kyläläiset nauroivat hänelle. Eräs mies sanoi, David, sinulla ei ole edes varaa hyvään puuhun. Miten voisit saada suuren kaupan? Sanat sattuivat, mutta David ei luovuttanut. Eräänä päivänä kylään tuli vanha mies nimeltä herra Aziz. Hän oli viisas, matkustava kauppias. Hän pyysi Davidia tekemään suuren ruokapöydän viikossa. Se oli Davidin suurin työ ja palkka oli hyvä. Mutta pian tuli ongelma. 3. päivänä Davidilta loppui puu. Puun hinta oli noussut talven takia ja hänellä oli rahaa vain puolen määrästä. David ajatteli, en voi pyytää herra Azizia maksamaan lisää. Hän yritti lainata rahaa mieheltä nimeltä Ved, mutta tämä nauroi ja sanoi ei. Sinä iltana David istui yksin ja mietti, pitäisikö minun myydä pajani? Olenko liian ahne? Sitten hän muisti äitinsä sanat. Jokainen suuri asia alkaa pienestä. Älä pelkää aloittaa, vaikka on vaikeaa. Seuraavana päivänä David lähti kaupunkiin. Hän otti mukaansa muutamia pieniä huonekaluja, kuten taittutuoleja, ja meni torille myymään. Se oli iso riski. Jos hän ei myisi mitään, hänellä ei olisi rahaa palata kotiin. Aamulla kukaan ei pysähtynyt hänen kojalleen, mutta keskipäivällä rikas nainen tuli ja piti hänen työstään. Hän osti kaikki tuolit. David sai rahaa, osti lisää puuta ja palasi kylään. Hän sai pöydän valmiiksi ajoissa. Herra Aziz oli iloinen ja sanoi, olet lahjakas nuori mies, älä koskaan luovuta. Jonkin ajan moluttua Davidin nimi levisi muihin kyliin. Ihmiset alkoivat tilata huonekaluja häneltä. Sitten eräs liikemies kaupungista teki ison tilauksen. 10 ruokapöytää kuukaudessa. Se oli suuri mahdollisuus, mutta myös vaikea työ.
David sanoi kyllä. Hän myi isältään jääneen kultakellon saadakseen rahaa hyvään puuhun. Se sattui, mutta hän uskoi, että se oli oikea päätös. Hän työskenteli yötä päivää. Hän söi vähän ja nukkoi vähän. Hänen käsinsä olivat kipeät, mutta hän ei pysähtynyt. Viimeisellä viikolla yksi pöydistä hajosi. David oli väsynyt ja surullinen. Silloin hänen äitinsä tuli pajan ja sanoi, "Poikani, lepää. Elämä ei ole vain unelmien jahtaamista. Sinun täytyy myös huolehtia itsestäsi." David sanoi, "Haluan vain todistaa, että pystyn tähän." Äiti vastasi, "Olet jo paljon todistanut. Olet ahdikas ja kärsivällinen. Mutta jos sairastut, kaikki tämä menestys ei merkitse mitään. Et voi kantaa kaikkea yksin. Avun pyytäminen ei ole heikkoutta. Se on viisautta." David kuunteli. Seuraavana päivänä hän pyysi kyläläisiltä apua. Kaikki tulivat auttamaan. Yhdessä he saivat työn valmiiksi ajoissa. Liikemies oli tyytyväinen ja maksi kuin lupasi. David laajensi pajan, osti uusia työkaluja ja palkkasi nuoria miehiä töihin. Mutta tärkein asia, jonka hän oppi, oli tämä. Unelman saavuttaminen ei ole vain kovaa työtä. Joskus täytyy myös pyytää apua ja juuri silloin löydät tasapainon elämässä. Piditkö tarinasta? Kirjoita meille kommentti. Jos haluat kuulla lisää inspiroivia tarinoita, muista tilata. Kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavassa videossa.